Ja ei vitsi. Mikä huuto täällä kuuluu? Pyyttonikas? Pyyttoniveni! Aivan mahtavaa! Jumaleisson! Siis, sitähän mä lopetin ainakin kaksi kertaa välissä, että ei tää mene ikinä. Ja rikkoo vaan paikat. Harmi vaan, ettei kyllä niitä mun ensimmäisiltä vuosilta ja minkäännäköistä todistusmateriaalia, että minkäännäköistä jyrkkää. Mutta siis varmaan joskus ennen 2010 mä muistan, että mä tota kruksia yritin läpsytellä. Onpa tiukkaa, miten tää menee. Mä en tiedä, ei yhtään niinku muistikaa oikein kuitenkaan, että näin vuonna mä ensimmäisen kertaa niinku pääsin tuon niinku... Tai niinku, se tuntui niin pitkältä tuo niinku... Se, millä petalla mä nyt... Vähän niinku matkin sitä miesten petaa, kun mä kuitenkin koin, että mä yletin sen. Ja siis silloinhan mulla meni se ranne just sille, että mun piti mennä ranne... Siis kuvauttaa se magneetti, koska mä läpsyttelin tota ja sitten meni jotenkin niin kipeäksi ranne. Ja silleen niinku, että... Silloin viimeksi, kun täällä oltiin ja mä olin silloin väsynyt sen jälkeen, kun olin tehnyt tota. Mullahan taas tuli niinku olkapää niinku lihakset silleen kiipeksi, kun ei ollut pitkä aikaa oikein kunnolla läpsynyt ja silleen oli se kutsu on heikko. Mä kiipeen. Niin. Äiti lämpää, kato sitten pyyttonilla kulukkee toppaa syy. Tää tuli vähän semmonen olo, että... Läpit jäätti ennen kuin ehtinyt puolivälin toppiin. Ja otetaan sankkoja rapia, mennään kerran. Joo, me otetaan. Se odottaa kyllä, että tämä puuska menee ohi. Ja varmaan saa muovia aikaiseksi. No niin, tuot. Sitten se tuli ihan hyvältä, mutta sitten oli just vähän semmoinen, että koko ajan vähän semmoinen kylmiltä, niin kyllä tuu menee, että ei tuu lämmöksi. Mä oon niin tehokkaasti päällä. Mä en oo tehnyt moneen siin vuoteen. Siinä on ne tikkarin jämät vielä. Näetkö ne kaksi pystyviivua? Ota mä vähän etin tästä lepoa. Laita sieltä oikein jalka sinne ylös ja siihen. Vaikka tässä on jotain lepoa yrittää saada aikaiseksi. Laita oikein käsi ylös ja sit nyt nostan
oikea jalka. Joo. Oikea jalka tähän. Joo. Joo. Sä pystyt lepaa, että sä pääset. Mä laskin nyt sen toisen käden irti. Siinä on tota vasemmalla puolella on älä mene niin oikealle. Siis okei. Okay. Siellä on tota ylempänä siinä on semmonen nökö. Siinä missä Victoria on. Siinä joo, tossa. Mä tunnen tässä nökön. Ei, se on semmonen ihan hyvä nökö. Eikö tää oo hyvä nukka? Ai tuntuu. Tota, mä tein silleen, että mä metin voilevätä. Siinä on tota vasemmalla semmonen samanlainen merkki. Ota vähän, ota vähän. Ota vähän. Älä vielä selosta. Joo. Ota vähän. Siinä on oikealle jalalla saat ylemmästi, jos tarvii. Siinä on hyvä. Siinä nyt just mihin katoit. Siellä on semmonen ihan pieni nökkä. Joo, tuolla. Vasemmalla on hyvä sitten. Ja sit siellä on se. Ja nyt sä pääset siihen hyvin. Siinä on se kahva. Joo. Yes.